Mä oon ollut pitkään koiraharrastuksessa mukana, yli 20 vuotta, ja niistä nyt sitten semmoisen reilu 10 vuotta niin tämän Tibetin terrieri-rodun parissa, ja 2011 oon aloittanut kasvatustyön. Muhun otettiin tosiaan Special Bagilta yhteyttä ja kysyttiin, että haluanko lähteä mukaan kehittelemään tämmöistä just näyttelyharrastajalle suunnattua laukkua. Tämän tuotteen kehityksessä lähdettiin nyt siitä, että se kehitettiin tarpeeseen ja siihen haluttiin sellaisen ihmisen toiveet, mielipiteet, joka sitä sitten tuolla pitkin Suomea kuljettaa mukana. On lähdetty tekemään ihan niin, että jokaiselle tavaralle olisi tuolla kassin sisällä sit oma paikka, että kaikki löytyisi helposti ja kotona pystyisi myös säilyttämään sitten niitä tuossa kassissa. Kannessa heti on rekisterikirjoille, arvosteluille, semmoisille kun täytyy suojassa säilytellä, oma tasku. Sitten tämä monelle varmasti tärkein, eli tarvikeboksi. Tämä on sen kokoinen, että sä voit napata tämän myös kehän laidalle sitten mukaan, jos sun tulee kiire. Ja tämän sisältä löytyy sitten ihan erillinen väliseinä myöskin ja pari tuommoista pienempää taskua. Eli saat harjat omaan lokeroon, muut kamat omaa. Kaikki tämmöiset pienet kumilenkit sun muut löytää sieltä näppärästi oman paikkansa. Sitten sellainen yksittäinen juttu, mitä en ole tosiaan aikaisemmin missään tavannut. Eli täällä on pohjassa aika voimakkaalla tarralla kiinni pieni kylmälaukku. Sinne mahtuu kuumaa kesänäyttelypäivää varten vaikka 6,5 litran juomapulloa. Sitten myöskin ne nakit ja lihapullat, mitä muuta sitten siellä näyttelykehässä tai sen jälkeen tarvitaan. Laukkuun jää noiden jälkeen vielä tilaa. Täältä löytyy vähän tämmöistä kurasuojaa, matkavesikkuppia, tassusuojaa, kyyhe. Ja laukun sisällä on sitten vielä muutama ihan tätä varten myöskin kehitetty pieni tasku, eli vaikka näyttelyremmeille ja mitä sitten muuta haluat laittaa. Myöskin päädyistä löytyy vetoketjullista taskua. Mulle henkilökohtaisesti hirveän tärkeä on tämä kassin koko myöskin, eli se ei saa olla liian suuri. Eli tää on nyt tehty just niin kuin mun toiveiden ja mittojen mukaan. Tämähän on tehty nyt sillä tavalla, että tää on tarralla tää logo. Jos ei sulla ole kenneli, jos ei sulla ole omaa logoa, niin tähän on mahdollista sitten ihan oman koiran kuvasta, nimestä tehdä ihan millainen sitten haluat, niin vähän sitten personoida oman näköiseksi sitä laukkua. Ja kun omalta kohdalta pakko kertoa, on jo yhden vähän pidemmän reissun ton laukun kanssa tehnyt. Ja se, miten se on helpottanut sitten mun matkan tekoa, on se, että nyt siellä on monta sellaista asiaa sisällä, mitä varten mä tarvisin erillisen kassin. Et nyt mä pystyn ottamaan ne kaikki tuohon samaan kassiin. Ja se, mikä sitten vielä helpottaa, on tietysti se, että kun välillähän sä haluat kantaa sitä tämmöisessä yksittäisessä kahvassa ja sitten välillä voi tulla tarve, jos on paljon kannettavaa, niin sen saa sitten myöskin laitettua selkään. Eli tässä on samassa nyt sitten sekä laukku että reppu. Nyt on tehty tuote, jossa mukana on ollut aktiiviharrastaja alusta saakka kehittämässä sitä, eli siitä pitäisi löytyä kaikki, mitä siihen tarvitaan.